Tervetuloa Kote-hankkeen 10. webinaari, jossa käsitellään aikaisemmista osista poiketen yksityisyyden suojaa eikä niinkään tekijänoikeuksia. Se tietysti, että miksi tekijänoikeuskoulutukseen liittyvässä webinaarisarjassa käsitellään sitten yksityisyyden suojaa, on tietysti hyvä kysymys, ja vastaus siihen taas on se, että käytännössä kouluissa niin paljon nykyisin niitä median tallennuslaitteita, älykennäköitä ja muuta pyörii, että siinä täytyy tietysti huomioida tekijänoikeudet siinä, että kuka omistaa ne kuvien oikeudet ja näin päin pois, mutta myöskin silloin kun kuvataan ihmisiä, niin niitä kuvatulla ihmisilläkin on joitain oikeuksia, jotka siis tämän henkilön, joka nyt on siellä räpsinyt kuvia koululuokassa, olisi hyvä tietää, että mitä hän saa näillä kuvilla tehdä, jossa siis esiintyy muita ihmisiä. Eli se on se syy, miksi katsottiin tärkeäksi tähän opettajan tekijänoikeusoppaaseenkin tämäkin aihe omana lukunaan ottaa. Eli tosiaan äänessä on opettajan tekijänoikeusoppaan kirjoittaja Tarmo Toikkonen ja Ville Oksanen. Hei kaikille. Ja tämä yksityisyyden suoja-asia oikeastaan koostuu kolmesta asiasta. Ja aiheesta ensimmäinen on siis se, että missä tilanteessa saa kuvata tai muita ihmisiä. Eli tässä nyt varmaan tämän puolen tunnin aikana käytän pääasiassa sanaa kuva tai kuvaus tai ehkä tallenne, mutta sille ei sinänsä ole merkitystä, onko kyse nyt sitten valokuvasta vai video tallenteesta tai sinänsä äänitallenteestakin, joskin aika harvoin äänitallenteesta voi niin kuin tunnistaa muita ihmisiä. Mutta että oleellisesti niin kuin samat säännöt koskee kaikkea. No niin, eli ensimmäinen on se, että missä tilanteessa näitä kuvia ja tallenteita ylipäänsä saa tehdä, saa ottaa. Ja toinen on se, että on hyvä, että kun niitä on otettu, niin saako niitä julkaista ja missä tilanteissa. Eli nämä on tavallaan se, niin kuin nämä kaksi tietysti liittyy hyvin, hyvin tiukasti yhteen, että tietenkään ei saa julkaista mitään sellaista, mitä ei ole alun perinkään saanut edes kuvata. Ja sitten kolmas ihan loppukaneettina yksityisviestien julkaiseminen, eli yksityisviesti, mitä tahansa, sähköposti, paperilappu, kirjettä, Facebook-viestiä, Twitter, DM, mikä se nyt onkaan se tapa, kun saa jonkun viestin jollain tavalla itselleen osoitettuna, niin missä tilanteessa sellaisen saa tuoda julkisempaan areenaan ilman, että siellä on lupaa kerätä. Eli nämä on nämä kolme asiaa, joita ja näistä tosiaan tuossa viimeisessä sitten tavallaan ympyrä sulkeutuu, eli siinä osittain palataan myös takaisin tekijänoikeuteen, joka vaikuttaa myös tässä kohtaa asiaan. Eli toki tämän yksityisviestin julkaisemisen kohdalla niin on sekä yksityisyyden suoja että tekijänoikeus tulee sitten kysymykseen. Eli tavallaan tätä kautta ainakin tulee osittain sitten yhteys myös tähän muuhun, mitä ollaan käsitelty. Jes. Lähdetäänpä sitten tähän ekaan teemaan. Eli tässä on ne säännöt, jotka estää kuvan tai videon ottamisen ilman, että on siis kysytty lupa aina. Voi siis kysyä luvan niiltä henkilöiltä, jotka voivat sen luvan antaa. Ja jos ne lupa on saatu, niin sitten sen kuvan saa ottaa. Eli ensinnäkin, jos se kuvattava tila on kotirauhan tai julkisrauhan piirissä, niin sitähän ei saa kuvata. Ei saa kuvata, ei saa videoida, ei saa ääni tallentaa tai muutenkaan kuunnella. Eli sieltä tuossa on tietysti kotirauha, tarkoittaa siis tietysti kaikkien ihmisten koteja ja yleisemmin paikkoja, joissa yövytään. Ne on yleensä ottaen kotirauhan piirissä. Julkisrauhan piirissä sitten voi olla tiettyjä niin kuin julkisempiakin rakennuksia tai niiden tiettyjä tiloja, joihin sitten ei saa mennä. Joskus ymmärtääkseni se, että joku tuomitaan julkisrauhan rikkomisesta, niin vaatii vähän niin kuin enemmän kuin vaan sen, että on räksytty vähän maisemakuvia sieltä. Ja tältä osin tämä seuraava pallo on aika kriittinen, eli kuvaajalle oikeutta olla kuvattavassa tilassa koskee erityisesti julkisrauhaa tai tulee ehkä usein siellä vielä vastaan, eli tämä tarkoittaa sellaisia tilanteita, joissa esimerkiksi henkilö on, tai saako henkilö olla koulun, päiväkodin, virastorakennuksen sisällä, niin tältä osin niin, säännöt on aika lailla erilaiset. Jos kyse on henkilöstä, jolla on niin kuin luvallinen syy olla siellä,
niin silloin tämä julkisrauha ei toki koske yhtä laajasti, eli silloin tämä kuvaaminen on sallittua. Eli tyypillisesti esimerkiksi opettaja saa ottaa koulussa kuvia koulun ja sitten muiden sääntöjen puitteissa. Eli hän ei rikosinsa julkisrauha Joo. pelkästään sillä, että hän ottaa valokuvia, vaan sillä, että hän tekisi sen jotenkin sitten näiden muiden sääntöjen vastaisesti. Joo, eli juurikin se, tässä nyt katsotaan siis sitä, että mitä laki sanoo, että mitä saa tehdä, ja että sitten tietysti eri paikoissa, vaikkapa ravintolalla tai koululla voi olla omia sääntöjä, vaikkapa sitten, että saako kuvata ja kuka ja mitä, ja niin sääntöjä tietysti yleensä hän on hyvä noudattaa, mutta se ei ole siis lain rikkomista silloin. Mutta että ne säännöt ei voi tietenkään niin kuin pääosin sitten sallia mitään sellaista, mitä taas niin kuin, mikä menee lain väärälle puolelle. Eli tämä on ihan tärkeää, eli siis, että jotta voi kuvata jotain, niin täytyy olla oikeus olla siellä siinä tilassa. Ja siis sillä ei ole väliä, että onko itse siinä tilassa sisällä, eli jos kuvaa padun vastapuolelta päiväkodin pihaa, ja jos päiväkodin piha on aidattu ja sinne ei pääse ulkopuolisia, että siellä on vain ne hoitajat ja ne lapset, niin silloin tämän pihan kuvaaminen ei myöskään ole sallittua, vaikka kuinka hyvin näkisi sieltä vastapäisen talon ikkunasta sinne pihalle, niin se ei ole sallittua. Sillä ei ole väliä, että täytyykö kuvaajan itse päästä sen tilaan sisään. Että jos ei ole oleskeluoikeutta siinä tilassa, niin sitä tilaa ei saa kuvata. Eli tarkoittaa myös sitä, että ikkunan läpi tai tälleen ei saa kuvata koteihin. Rehtorin toimistoa ei saa kuvata, jos ei ole siellä oleskeluoikeutta itsellä. Sitten jos Reksi kutsuu puhutteluun, niin voi sitten pistää videokameran pyörimään samalla, kun juttelee Reksin kanssa, näin niin kuin lain puolesta. Jos ja rehtorilla voi olla eri mielipide siitä. Ja tältä osin se on myös on toisinpäin totta, eli jos kävelee kadulla, ottaa valokuvan, jossa taustalla näkyy koulun piha, jossa lapset leikkii, niin tällaisen kuvan toki saa julkaista. Eli jos siinä ei ole mitään aitaa välissä tai ei ole mitään tällaisia esteitä, vaan se on luonnollinen osa julkista tilaa, niin silloin vastaavasti tämä toiminta on, katsotaan, että kyse ei ole sen julkisrauhan piirissä olevaa toimintaa. Joo, aivan. Eli julkinen tila on. Julkinen tila täytyy olla selvästi erotettu esimerkiksi sairaala tai vastaavalla, jolla pyritään luomaan tällainen edes jonkunasteinen näkösuoja, niin siinä tapauksessa tosiaan tämä sääntö tulee voimaan. Joo. Kolmas, eli nämä kaksi ensimmäistä oikeastaan liittyy siis tähän tilaan, eli täytyy olla jonkinnäköinen siis oikeus olla siinä tilassa ja kotirauhan osalta pitää niin olla myöskin se, että se on kutsuttu jonkun kotiin, ei sinänsä ole oikeutta kuvata siellä, vaan että sitten kuvaamiseen sinänsä tarvitsisi kyllä erikseen saada lupakin. Joo, sitä kolmas pykälä niin, on sitten liittyy tähän kuvattavaan henkilöön. Eli silloin kun kuvataan joku henkilö, niin sitten mitä kasvot näkyy, että hän on siinä tunnistettavasti, niin siis tämä tulee ihan rikoslaista, eli ei saa kuvata ihmistä jos tällä kuvan ottamisella voidaan kenties loukata tätä. Mitenkäs se oli tässä laissa sanottu siten, että siis ei saa kuvata, jos se kuvaaminen on omiaan aiheuttamaan vahinkoa tai kärsimystä loukatulle tai häneen kohdistuvaa halveksuntaa. Näin se laissa sanotaan. Se sitten, mitä se käytännössä tarkoittaa, on siinä tietysti löytyy niin kuin harmaata aluetta paljonkin, mutta ehkä kannattaa niin kuin huomioida se, että jos niin kuin on epäilys, että kuvattu ei ole kauhean tyytyväinen tästä hänestä otetusta kuvasta, niin se ehkä niin kuin sitten kannattaa jättää ottamatta. Esimerkiksi jos menee vaikka rannalle kesällä kuvaamaan vähäpukeisia ihmisiä, niin kaikki eivät ehkä halua vatsamakkaroidensa näkyvän näissä kuvissa, niin tämä olisi ehkä semmoinen harmaa alue. Eli tämä on itse julkinen ranta on aika mielenkiintoinen esimerkki juuri tällaista vähän ongelmallisesta, koska tietysti tällainen tulkinta, että mä en uskalla ottaa valokuvaa sinusta, koska se halventaisi sinua julkisesti, niin jos tämä menee varsinkin sanomaan ääneen, niin tämä voi ottaa pientä sosiaalista ongelmaa ainakin, mutta no, tosiaan tässä kohtaa niin on tiettyä harmaata aluetta. Yksi on tietysti ihminen myös omalla toiminnallaan, niin vaikuttaa vähän tähän, eli jos henkilö menee esimerkiksi ravintolan terassille, niin hän saa sitä varautua siihen, että ihmiset ottaa siellä valokuvia, hän saattaa näkyä näissä valokuvissa, eli hän ei ole vaatia tältä osin itselleen yksityisyyden suojaa. Ja tosiaan toinen asia, että ravintola voi kieltää sitten täällä terassilla valokuvaamisen, mutta
tuosta, jos terassi näkyy normaalisti kadulle niin, ja ihmiset näkyy sieltä, niin se on sitten näiden ihmisten itse ottama riski siitä, että he sattuvat näkymään jonkun valokuvan taustalla sieltä. Eli Niin, näissä... että jos näkyy siellä kuvassa tuoppi kädessä, niin sitten näkyy. Ja sitä näkyy. Ja vaikka tällainen valokuva, niin esimerkiksi jos kyseessä on joku, sanotaan ammattikunta, jossa oletetaan käyttäytyvän nuhteettomasti tyyliin joku pohjanmaalaisseurakunnan pastori, joka otetaan valokuva Helsingissä, kun hän on sitten jonkun vähän epäilyttävän kapakan terassilla ja joku tunnistaa hänet tällaisesta. Vaikka tämä kuva voikin sitä aiheuttaa jälkeenpäin halveksuntaa, niin tässä tapauksessa todennäköisesti katsotaan, että kyse ei ollut rikoksesta, koska tämä henkilö on itse sitten ollut tietoinen tästä riskistä, jos voinut välttää sen tai menemällä se tilanne tai muuta. Joo, eli niin, mutta on tietysti loppujen lopuksi niin hyvä vaan niin muistaa se, että tietysti myöskin se, että jos nyt sattuu saamaan semmoisen jännän tilannekuvan, josta voi sitten päätellä ihmisestä jotain ihan muuta kuin mitä sen oikeasti tapahtuikaan, niin se niin siinä sitten taas voi olla sitten kyse siitä, että syyllistyy rikokseen. Mutta toinen esimerkki, mikä tulee mieleen, vaikka se, että jos nyt kuvaa, että kuvaa sitten vaikkapa uutiskuvaa ja kuvaa puistossa pariskunta, joka kävelee käsi kädessä ja sitten laittaa sen kuvan sitten lehteen ja käy sitten näille, tai sitten tämä kyseinen pariskunta, joka on pariskunta, vaan kumpikin on tahoillaan naimisissa ja sitten siipat näkevät tämän kuvan ja siitä sitten on seuraamuksia heille, niin se ei ole kuvaajan vika, eli se, että kaksi ihmistä kävelee puistossa käsi kädessä on ihan ok, se ei niin kuin heitä loukkaa. Se, että he on siinä tekemässä jotain, mitä eivät haluaisi lähipiirinsä tietävän, niin se on tavallaan heidän oma riskinsä, että eivät että tosiaan kannata julkisessa tilassa tehdä sellaista, mistä ei halua jäädä kiinni. Nopea tuommoinen tekijänoikeuksiin liittyvä huomio, eli jos kuvataan tilaa tai kuvataan ihmisiä ja siinä tilassa sitten on jotain teoksia, taideteoksia tyypillisesti, jotka sinne kuvaan päätyy, niin silloin tietenkin pitää huomioida se, että sitä kuvaa voi potentiaalisesti käsitellä sitten teoskappaleen tekemisenä. Ja tämä nyt on oikeastaan aika selkeä, eli lähtökohtaisesti siis tämmöistä teoskappaletta ei saa tehdä, mutta jos siis tämä teos esiintyy ihan sivuosassa, eli kuvataan ihmisiä, kuvataan tapahtumaa, siellä seinän sattuu olemaan taideteos, niin tällöin tämän kuvannuttaminen on ihan ok, eli se on sallittua. Ja toinen on se, että toinen poikkeus on se, että rakennuksia saa kuvata. Kolmas on se, että yleensä ottaen julkisiin paikkoihin pysyvästi asennettuja taideteoksia saa myöskin kuvata, joskaan niitä kuvia saa kaupallisesti hyödyntää. Eli puistossa olevan patsaan saa kuvata ihan näin yhtenä kohteena. Ja koulussa saa kuvata jotain tapahtumaa tai ihmisiä, jos siellä taululla oleva tai seinällä oleva taulu näkyy siellä ohi mennä, niin se ei haittaa. Mutta jos räpsästään kuva vaan oleellisesti yhdestä taulusta, niin silloin me ollaan tehty teoskappale ja siihen ei sitten varmaan ole lupaa ollut. Ja sama pätee myös itse asiassa kappaleisiin, eli jos esimerkiksi haastattelun taustalla sattuu kuulumaan jossain auki oleva radio, jos tulee musiikkia, niin tämä ei ole se ongelma olettaen, että tätä musiikkia erityisesti korostetaan tai mitenkään näin. Eli jos on tosiaan videokuvan tallentua jotain ympäristössä olevia musiikkiteoksia, niin kunhan ei ole pääroolissa, niin se on ok. Joo, hyvä huomio. Sitten tietysti joissain tilanteissa tietysti se kuvan kohde voisi pyytää, että häntä ei kuvattaisi. Siihen ei siis sinänsä ole mitään niin kuin lakia, joka velvoittaisi siihen, että jos joku ei halua, että häntä terassilla istuessaan kuvataan, ja, niin siis sinänsä mikään laki ei niin kuin pakota kuvaajaa tätä kieltoa noudattamaan, mutta se ehkä on yleensä ottaen, kun ehkä kannattaa toimia näin niin kuin kohteliaisuussääntöjenkin mukaan, eikä vaan sen mukaan, mikä lain mukaan on mahdollista. Että näin yleensä sanotaan, ammattikuvaajilla yleensä tämän näköiset toimintaohjeet on, että ei kannata mennä siitä, mistä se laki juuri antaa mahdollisuuden, vaan ottaa vähän enemmän väliä siihen ja toimii näin yleisten kohteliaisuussääntöjen mukaisesti. Ja ylipäätänsä tämä viimeinen pallo tosiaan
siis hyvien tapojen noudattaminen on aina aika varma tapa välttää ongelmia, eli sellainen kohteliaisuus valokuvien ottamisessa on erittäin hyvä, missä se on muutenkin järkevää kuin pelkästään siksi, että laki vaatisi tai on kuulunut tällaisiin yleisiin käyttäytymissääntöihin jo se, että tajua vähän, että missä kannattaa räpsiä valokuvia ja missä ei. Niin, se, että menee kameran kanssa julkiseen puistoon ja rupeaa siellä räpsimään lapsista lähikuvia ja portretteja, niin sinänsä sen saa tehdä, mutta siinä voi vanhemmat tulla vähän niin kuin sattumakraivelliset, että mitä sä oot oikein puuhaamassa. Ja aika todennäköisesti poliisit tässä vaiheessa, niin ei erityisesti, vaikka jos joku vanhempi hermostuu ja heittää kameran maahan, niin poliisit todennäköisesti jatkaa vaan sitä, että tutkii, että mitäs valokuvia tällaisen kamerasta löytyykään. Eli tosiaan kovin iso sympatia ei voi olettaa tällaisessa tilanteessa, jos ollaan rikottu sitä kohteliaisuusnormeja. Vaikka tosiaan asia ei olisikaan kielletty, niin se ei tarkoita, että se silti kannattaisi tehdä. Niin, lähinnä tässä ehkä se pointti se, että nyt se mikä on kiellettyä, niin sitä ei ainakaan tehdä ja sitten muuten niin kuin mennään hyvien tapojen mukaan. Mutta nämä on niin kuin hyvä tietää nämä säännöt. Eli nämä on nyt se, että nämä säännöt, mitkä nyt yleensä estää sen, että ylipäänsä voi saa edes kuvaa ottaa. Eli nyt ei puhuta kuvan julkaisemisesta, vaan siitä, että se kuva ylipäänsä otetaan, niin se on sun kameralle, ja se olisi pelkästään vaikka yksityiskäyttöä. Niin näissä tilanteissa siis se ei ole edes se kuvan ottaminen sallittu, että siitäkin voidaan jo periaatteessa tuomita sitten pelkästään sen kuvan ottamisesta. Ja sitten jos ruvetaan miettimään, että okei, että jos kuvia tai mitä tahansa tietoja toisista ihmisistä halutaan verkkoon laittaa, niin sitten se on se tietosuoja, joka on huomioitava. Tietosuojavaltuutettu on tietenkin se taho, joka noin niin kuin pääsääntöisesti sanoo, että antaa lausuntoja siitä, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Ja siis yksityishenkilön tietoja ei siis saa mennä julkaisemaan ilman jotain oikeutusta, käydään kohta läpi, mitkä ne tietyt tilanteet on. Tietysti aina jos luvan on kysynyt, niin sitten se on ok. Mutta katsotaan, että mitä pystyy siis toisesta julkaisemaan ilman lupaa. Ja siis henkilötietoja, tuossa nyt on lueteltu erinäköisiä. Tietysti niin kuin valokuvauksen osalta niin kuin hyvä huomioida se, että kasvot on myöskin henkilötieto. Monesti siis pelkkä niin kuin käytännössä yksi tämmöinen henkilötieto yksinään ei siis sinänsä ole niin kuin ongelma. Se, että joku laittaa vaikka jonkun niin kuin postiosoitteen nettiin näkyviin, että tähän osoitteeseen voi lähettää postia, mutta siinä ei ole samalla kerrottu esimerkiksi henkilön nimeä, joka siinä asuu. Niin se, että tämmöinen osoite nyt vaan kirjoittaa jonnekin, niin se ei sinänsä ole niin kuin henkilötietojen julkaisemista. Mutta silloin, kun käytännössä kun kaksi tämmöistä eri henkilötietoa yhdistetään, niin siinä vaiheessa sitten aletaan olemaan alueella, joka tietosuojavaltuutettua kiinnostaa hyvinkin paljon. Valokuvien osalta nopeasti se kasvot ja nimi on se yhdistelmä, joka aika nopeasti syntyy. Ja nimin ja kasvojen yhdistäminen on sitten jo, voi olla vähän ongelmallinen. Ja tosiaan tietosuojavaltuutettu voi pyytää tällaisia lausuntoja erilaisista asioista, että onko joku tietty ratkaisu niin hyväksyttävää. Ja tästä nyt on aika tuore esimerkki tällaisesta Pakkoruotsin netin tapauksesta, jossa kysymys oli siitä, että onko ok julkaista tietoa henkilöiden mielipiteestä Pakkoruotsista. Ja tämä pakkoruotsi.netissä oli tehty tällainen musta lista ihmistä, joita voitiin epäillä kannattavan Pakkoruotsia. Ja tältä osin tietosuojavaltuutettu otti suhteellisen tiukan lähtökohdan, eli tällaisen puhtaan listan tekeminen, niin jossa käsiteltiin henkilöiden mielipiteitä, niin katsottiin niin tietosuojalain vastaiseksi, eli, tai siis henkilötietolain vastaiseksi. Ja tämä oli aika, voisi sanoa, sellaista radikaali kyllä mielipide, koska tämä tarkoittaa, että jatkossa niin esimerkiksi sen, että ottaa poliitikkojen kantoja johonkin asioihin, niin välttämättä tällaista ei saisi julkaista. Tosin sitten myöhemmässä kohtaa tässä samaisessa lausunnossa tietosuojavaltuutettu vetää vähän takaisinpäin, tai hänen virastonsa vetää takaisin, tai Reijo Arni on itse kirjoittanut, niin että jos kyse on sitten kirjallisesta julkaisusta tai tiedotusvälineiden toiminnasta, niin tämä ei koske. Eli tarkoittaa sitä, että mikäli ollaan kirjoittamassa esimerkiksi blogikirjoitusta tai tekemässä lehteä, niin silloin saa vapaasti käyttää tai hyödyntää tällaisia mielipiteitä. Mutta mikäli pelkästään julkaistaan pelkästään tämmöinen henkilörekisteri, jossa on sisältönä niin joku mielipide,
minkä henkilöt on esittänyt, henkilöt ilmoittaa kannattavansa ydinvoimaa tai jotain vastaavaa, niin tämä on tietysti nykyisen tulkinnan mukaan sitten lainvastaista. Eli tosiaan tämä henkilötieto voi Joo. olla yllättävänkin julkisesti saatavilla oleva, mutta mikäli se on joku tällainen, joka niin voidaan liittää henkilöön, ja niin se tosiaan siihen pitäisi olla joku peruste olemassa. Joo, tuo tuli Marilta hyvä kysymys, eli juurikin jos tiedotetaan kurssin osallistujille jotain sähköpostitse, niin saako ne osallistujien sähköpostitse siellä näkyä? Ja nythän tavallaan niin kuin sinänsä se, että ne sähköpostiosoitteet olisivat siinä muidenkin nähtävillä, ei sinänsä olisi ongelma, mutta se sähköpostiosoite useimmiten paljastaa myöskin sen henkilön nimen, kun ne on muotoa etunimi.sukunimi jotain. Niin tavallaan se sähköpostiosoite itsessään jo sisältää sekä nimen että tämän niin kuin yhteystiedon, joten kyllä se, jos tarkkoja ollaan, niin sellaisia ei saisi muille kurssin osallistujille levitellä ilman että sitten olisi etukäteen sovittu. Nimenomaan muille kuin kurssin osallistujille. Kurssilla on oikeus käsitellä tällaisia materiaaleja, joihin on olemassa joku luonteva peruste, eli tässä tapauksessa kurssin jäsenyys. Eli kurssin sisällä tämä on ok, mutta tosiaan jos halutaan julkistaa sitä ulospäin, niin sitten ollaankin jo isommissa ongelmissa. Joo, eli se on tämä neljäs. Eli tässä on nyt, ehkä nämä on hyvä käydä lävitse, eli tässä on nämä sitten, että jos nyt on toisen henkilötietoa enemmän kuin se yksi, eli tavallaan, että on niin kuin yhdistetty vaikkapa nimi johonkin yhteystietoon, että saako niitä nyt sitten julkaista, tai nimi tai nimi ja kuva, niin tässä on nämä perusteet. Se ensimmäinen on se, että tältä henkilöltä on saatu lukinen. Mutta että asianomaiselta on saatu siis suostumus siihen, niin sitten asia on ok. Toinen tapa, tai siis toisaalta siis sen luvan voi saada silläkin, että tavallaan tämän tiedon julkaisijalla on joku tietty on siis joku tämmöinen asiallinen suhde. Tyyppi. Esimerkki vaikkapa se, että tilaisuuden että on järjestetty. Esimerkiksi seminaarin järjestäjällä voisi olla oikeus kuvata seminaarin esiintyjät ja julkaista nämä kuvat sitten nimien kanssa verkossa. Tämä voisi olla tämmöinen asiallinen yhteys. Kolmas oikeus tulee verkkojulkaisussa julkaisemisesta. Ja verkkojulkaisu on nyt, se kannattaa tuosta oppaasta katsoa tarkemmin, mutta tosiaan se ei ole siis mikä tahansa verkkosivu, vaan olisi tämmöinen verkossa toimiva siis aikakauslehteä hyvin pitkälti muistuttava järjestelmä, jolla on päätoimittajat ja näin pois, niin tällaisessa verkkojulkaisussa voisi siis käyttää, eli siellä on niin kuin samannäköisiä vapauksia kuin, niin kuin perinteisen mediankin julkaisutoiminnassa. Eli tältä osalta niin tämä tosiaan perustuu siihen, että tietosuojalaki ei Suomessa niin sovellu julkaisutoimintaan, eli mikäli on kyse tällaista varsinaisesta tiedotusvälineistä, tai jos mennään lakispekseihin, niin lain sananvapauden käyttämistä joukkoviestinnässä mukaisesta julkaisusta, niin silloin tietosuojalaki ei sovellu, ja siellä voidaan käyttää sitten vapaammin kaikkia materiaaleja, eli juuri esimerkiksi julkaista valokuvia tai tällaisia mielipidelistoja tai mitä vaan. Joo, eli tässä tämä tekijänoikeusneuvoston lausunto sitten niin tietosuoja. Eli, niin, hyvä. Oho, pitkä päivä. No niin, aivan, eli tietosuojavaltuutetun lausunto sitten niin kuin ulottaa erittäin oikeutta tänne verkkotoimintaan kanssa. Ja se neljäs oikeutus on sitten se, että kuvaa tai tietoja käytetään sitten asiallisena osana opetusmateriaalia. Eli mikä on sinänsä aika tietysti problemaattinen pykälä tuokin, eli siinä eli täällä on tavallaan koulutuksen erityistarpeet myöskin tiedostettu, että opetusmateriaalissa pitäisi voida hyödyntää niin kuin aineistoja vähän laajemmin kuin muuten, mutta että tietysti heti jos ajattelee, että se opetusmateriaali on jotain, joka julkaistaan verkossa hyvin laajalti tai täysin julkisesti, niin se ei välttämättä ole sitä, mitä tässä tietosuojavaltuutetun lausunnossa ja ohjeessa on ajateltu. Mutta joo, eli siis tosiaan se, että jos nyt palaa siihen, että sähköpostiosoitteet, kurssilaisten sähköpostiosoitteet, niin ainakin noin niin kuin tämmöisessä normaalissa tutkintotähtäävässä koulutuksessa, niin
voisi kuvitella, että se, että jos kurssilla kerran viestitään sähköpostitse, niin osallistujat ymmärtävät, että heidän sähköpostiosoitteensa varmaan siinä muillakin kurssilla sille päätyy. Etenkin jos kyseessä on, kyseessä on oppilaitoksen tarjoamat sähköpostiosoitteet, niin ne tavallaan niin kuin, on erityisen niin kuin selkeästi niiden jakelussa ei ole sinänsä ongelmia. Että, Toinen asia on, että sinänsä hyvän etiketin mukaista on melkein laittaa BCC-kenttään. Eli se, että mitä vähemmän sähköpostista levitetään, sitä vähemmän niitä päätyy spämmereiden listoille. Eli siinä mielessä BCC:n käyttö on yleisesti ottaen ihan järkevää. Joo. Eli ne, jotka ei tiedä, eli BCC on se, että laitetaan sinne piilokopiokenttä juurikin. Eli niille se viesti menee, mutta se ei näy siinä viestin otsikkotiedossa, että keille kaikille se viesti on mennyt. Etenkin sitten, jos on yhtään tämmöisiä avoimempia hässäköitä, että studiogeneraalia tyyppisiä tai muita tämmöisiä, joihin on ilmoittautunut, joista tiedotetaan. Siellä voi tosiaan olla ihmisiä ihan mistä maailmaa vaan, niin välttämättä näiden sähköpostiosoitteiden jakeleminen näille kaikille ei ole ihan ok. Ja itse asiassa tuosta jossain vaiheessa yliopistoon näpäytettiin siitä, että kun yliopistossa oli käytäntönä se, että kurssin alussa kuljetetaan sellainen lista, jossa on henkilöiden nimi ja opiskelijanumero, mahdollisesti sitten sähkö, mutta toivottavasti nimi ja opiskelijanumero, siihen sitten kuitattiin, että olen paikalla, niin se, siinä itse asiassa todettiin, että se ei ole korrektia tällaista listaa pyörittää siellä, että ihmiset näkee toistensa opiskelijanumerot ja nimet samassa. Että siinä sitten joutui yliopistossa miettimään, että kuinka ne osallistujatiedot sitten kerätään. Ja monesti siihen samaan oli laitettu sitten sähköpostiosoite ja muu, että samalla tarkistetaan, että osallistujat voi itse tarkistaa, että on ne kaikki tiedot oikein. Mutta se käytännössä taisi taas mennä silleen, että siihen, että jos tuommoisen listan haluaa kiertää, niin siihen pitää kysyä sitä lupaa koko porukalta. Ja jos joku sanoo, että ei käy, niin sitten ihmetellään, että joo. Niin nimeen huuto perinteiseen tapaan käytetään siihen puolella. Joo, mutta siis tässä on nämä, eli henkilötietojen julkaiseminen, eli joko se on tullut lupa, on joku asiallinen yhteisö, jonka kautta se on oletettavaa, että näitä tietoja julkaistaan, verkkojournalismi erikseen ja sitten opetusmateriaali. Ja itse olen välillä miettinyt, miten jos joku keksisi puhelinluettelon konseptina nyt, että hei, että kerätään kaikkien helsinkiläisten tai no, esimerkiksi helsinkiläisten yksityishenkilöiden nimet ja puhelinnumerot ja osoitteet ja laitetaan ne tämmöiseen kirjaan ja jaetaan se kaikille helsinkiläisille, niin menisikö tämä läpi tietosuojavaltuutetut? Sulla Ville hyvää veikkausta, että menisikö läpi? Mä olen tässä varmuus tällä hetkellä tätä ollut silleen, että nimenomaan tässä pyydetään jo suostumus, eli nykyään kenenkään, tai siis se, että saa nimensä, niin se edellyttää kai niin kuin jonkunlaista reagoimista. Se mulla ei lankaliittymä ollut enää niin pitkään aikaan, että mä en muista, miten se menee niin kuin ei-yrityspuolella. Yritysten osaltahan se on ainakin silleen, että se on ihan maksullinen palvelu, että ylipäätänsä pääsee tonne. Mutta normaalin henkilöiden osalta, niin mä luulen, että se varmaankin kysytään nykyään niin kuin eksplisiittisesti, että haluaako olla mukana puolella tulossa vai ei. Joo, aivan. Niin se maailma muuttuu, että ei niitä lukea varmaan kysytty silloin, kun Helsingin puhelinyhdistys aloitti toimintansa. On katsottu, että se on hyvä juttu, että on lista, että ne kaikki 20 palvelun käyttäjää tietää, että millä numerolla saa sen toisen ne muut palvelun käyttäjät kiinni. Joo, okei. Okay. Katsellaan nyt sitten ihan näin niin kuin spesifisti siis sitten sitä, että kun meillä on kuvaa ja videota, eli meillä on ihmisten kasvoja ja nimiä, niin mitä sitten voidaan tehdä? Tai voidaanko? Eli nyt se, että kun ne kasvot ja nimet on niin kuin kuvassa näkyy kasvot tai videossa näkyy kasvot ja sitten jotenkin käy ilmi tai niin kuin siitä helposti näkee, on tieto myöskin sitä henkilö, josta on kyse, niin sitten on nämä henkilötiedot julkaistu ja siinä olisi sitten joku peruste pitänyt olla. Eli tässä nyt jos vierekkäin katsoa, niin tuossa vasemmalla on nyt nämä perusteet, millä nyt ylipäänsä saa siis kuvata. Nämä oli näitä käytiin lävitse, eli ylipäänsä, että saako edes siis ottaa kuvaa tai videota toisesta ihmisestä, niin se nyt pitää ensinnäkin olla sallittua. Ja sitten se julkaisu. Eli siellä on tämä sama juttu.
eli tästä loukkauksesta ja halventamasta. Eli täälläkin pitää edelleen pitää huolta siitä, että kuvattua ei loukata. Eli vaikka se kuva itsessään on asiallisesti otettu, mutta siinä kuvatekstissä sitten vääristellään tietoja tai muulla tavalla sillä kuvatekstillä tai sillä paikalla, missä tämä kuva julkaistaan, niin kun loukataan tätä kuvattua, niin se voi ihan samalla tavalla olla sitten kunnianloukkaus ihan niin kuin se kuvan ottaminenkin on. Erikseen todetaan nyt nopeasti tuossa toi, eli jos ja kun käytetään jonkun ihmisen kasvoja mainoksessa, niin siihen täytyy aina pyytää erikseen lupa, eli koskaan ei voi ottaa jotain kivaa kuvaa muuten vaan ihmisten kasvoista ja laittaa sitä bussipysäkin seinään mainoksena, vaan että mainoskäytössä pitää aina kysyä kasvonomistajilta lupa siihen tiettyyn mainokseen. Ja siltä kuvatulla siinä se oikeusulottajan näköistä korvaustakin kyseisestä toiminnasta. Mutta se, mikä useimmiten tulee verkossa sitten vastaan, siis tämä, eli siinä vaiheessa, kun kasvot ja nimi yhdistetään, niin lähtökohta on se, että sitten ei saa, siis tällaista ei saa tehdä ilman lupaa. Ja se on tietysti nykyään jotta aika jännä rajoite, että jos ajattelee, että räpsii kivoja kuvia jostain tilaisuudesta ja heittää ne jonnekin vaikkapa Facebookiin, niin Facebookissa voi sitten ne muut, jotka sen kuvan näkee, niin ne voi käydä päteämässä sieltä ne ihmiset, että hei, tuossa on Ville ja tuossa on Tarmo ja näin se meni. Ja nyt ne kasvot ja nimet onkin yhdistetty. Se on sitten niin oma mielenkiintoinen ihmettelys, että kuka siinä nyt sitten tavallaan niin kuin, toimi väärin. Oliko se kuvaaja tai se kuvan julkaisija vai ne ihmiset, jotka ne naamat sieltä tunnisti. Toisaalta nykyään se Facebook tekee sitä naamatunnistusta automaattisesti, eli siellä ei tarvita ihmisiä siihen touhuun, vaan se itsekseen osaa jo päätellä kukaan missäkin kuvassa. Eli tavallaan se niin kuin lähtökohta on se, että kun niitä ihmisten kuvia sinne verkkoon laitetaan, niin jotenkin Facebookissa, niin ne aika pitkälti melkein pitää lähteä siitä oletuksesta, että niille tulee ne nimet joku tai jokin laittamaan paikoilleen. Sellaista ei nyt sitten kauheasti saisi tehdä. Mutta tavallaan tietysti tässä on taas sekin, että sekin tavallaan problematiikka, että mitä enemmän, siis sanotaan näin, että sitä yksityisyyden suojahan koskee yksityishenkilöitä. Eli mitä suurempi julkis joku on, sitten poliitikko tai muu näkyvä julkisuuden henkilö, niin sitä vähemmän hänellä on näitä yksityisyyden suojaansa enää, koska hän on julkisuuden henkilö. Tavallaan nyt se uusi trendi, joka tässä nyt on viimeisen 10 vuoden aikana kasvanut, on se, että kun yhä useammalla ihmisellä on se oma profiilikuva, naamakuva siellä verkossa, ja nimi, ja kotipaikka, ja työpaikka, ja ties mitä tietoja siellä onkaan laitettu muiden nähtäville, niin kuinka paljon enää voi tavallaan tämmöinen henkilö olettaa olevansa yksityishenkilö. Hän on itse jo oman naamakuvansa julkaissut koko kansan katseltavaksi, niin jos joku muu sitten ottaa hänestä jossain tilanteessa kuvan ja se menee verkkoon ja siihen sitten todetaan, että näiden kasvojen takana on tämmöinen nimi, niin se ei kauhean paljon uutta tietoa sinänsä ollut, koska tämä henkilö on jo itse tämän tiedon verkkoon laittaa. Tämä on varmaan aika tämmöinen epäselvä tilanne tässä vaiheessa, vai onko sulla Ville jotain näkemystä, että miten tämä menee? No, näissä hiukottusten auttaa se, että esimerkiksi Facebookissa myrtävässä niin käyttäjä pystyy estämään muita täkäämästä itseään. Eli jos niin kun laittaa tällainen privacy-asetuksesta päälle, niin se tietysti suojaa vähän. Ok. Tässä tämä. Tämä problematiikka, eli tavallaan se, että voi olla vaikea niin kuin henkilön lähteä niin kuin käräjäoikeudessa vaatimaan sitä, että nyt joku on kertonut, että minä näytän tältä, jos hän on itse sen jo verkossa tehnyt aikoja sitten, niin siinä voi olla vähän vaikea perustella sitä, että miksi tämä nyt oli kauhean suuri hänen yksityisyydessä loukkaaminen. Eli tämä on tavallaan tietysti sille jännä juttu, että jos kaikki tai valtaosa suomalaisistakin ei enää olekaan yksityishenkilöitä, vaan he ovat julkisesti kertoneet itsestään kaiken näköistä, niin
Arvalle ehkä on tullut mieleen, että se että mitä enemmän itsestään siellä verkossa kertoo, niin sitä vähemmän enää sitä voi luottaa siihen, että laki suojelee yksityisyyttä. Taas pari esimerkkiä. On ihan noin niin kuin esimerkki. No niin, siinä on. Tämä on mun ottama valokuva, joten mulla on siis yksinoikeudet tähän valokuvaan, eli mä saan sen julkaista tekijänoikeuden kannalta ihan niin kuin haluan. Mutta tuossa nyt on suhteellisen tunnistettavasti eräs henkilö, ja jos mä nyt tässä tilanteessa sanon, että siinä on Ville Venäläinen, niin nyt mä oon yhdistänyt kasvot ja nimen, ja nyt te kaikki tiedätte, että Venäläisen Ville näyttää tältä. Ja nyt sitten, että olisinko mä saanut tehdä näin ilman, että kysyn Villeltä lupaa. Mä oon ollut tuossa tilanteessa itse siis yleisössä ja Ville on ollut siellä esiintymässä. Niin mulla ei sinänsä ole välttämättä sillä pohjalla mitään asiallista perustetta näitä kuvia ottaa Villestä. Mutta se, että kyseessä on ollut julkinen tilaisuus, johon on voinut sinänsä kuka tahansa osallistua, että joka tilaisuus videoitiin livenä verkkoon ja siitä on tallenteet olemassa. Ja siellä moneen kertaan käy ilmi, että Villehän se siellä oli. Joten se, että minä sitten jossain esimerkiksi tässä webinaarissa totean että Autolan opistolla Venäläisen Ville puhui aiheesta X, niin se ei kauhean paljon enää kuin Villen yksityisyyttä loukkaa. Eli jos ja kun yksityishenkilö menee julkiseen tilanteeseen, niin siinä tilanteessa ainakaan hänellä ei kauhean paljon ole enää ole yksityisyyden suojaa. Ja tavallaan se, että yleisö ottaa kuvia näistä esiintyjistä, niin se ei tarkkaan ottaen ehkä ole korrektia, mutta että se alkaa olla aika maan tapa, että sitä on vähän vaikea estääkään. Toinen esimerkki, tuossa noin samalla perusteella voin niin sanoa, että siinä on Jyrki Kasvi. Jyrki on sen verran ollut politiikassakin mukana, että hänellä on hyvin, hyvin vähän yksityisyydessä hajaa. Mutta että, todetaan nyt se, että tuossa kuvassa näkyy vähän niin kuin tilaisuuden yleisöäkin. Tosin se on kiva kuva musiikkitalon organosalista, mutta siinä on kaksi tuommoista urkua vastapäisillä seinillä, että voi olla aika mainio tila kyllä kuunnella ei kuorosotaan, mutta urkusotaan. Mutta tuossa nyt näkyy vähän kasvoja noin niin kuin yleisöstäkin. Ja yleisön, tai se, että siellä yleisössä ollaan, niin he eivät siis ole esiintymässä tässä julkisessa tilaisuudessa. Niin se, että jos mä tuolta yleisöstä rupeisin nyt poimimaan niin kuin ihmisiä toteamassa, että tuossa nimeämään näitä henkilöitä täältä näin yksi kerralla, että keitä nämä ovat täällä, niin tämä ei välttämättä enää olisi ehkä ok, että täällä rupeaa nyt yhdistämään nimiä ja kasvoja, kun he ovat täällä pelkästään yleisönä. Mutta sinänsä tämän kuvan julkaiseminen ihan näin vaan verkossa. Tässä on Tieken seminaari, siellä on ympäri Suomea tullut ihmisiä melkein kaikilta elämän aloilta, niin se, että kasvoja näkyy sitten jossain julkaistussa kuvassa, niin ei ole ongelma tietosuojan kannalta, mutta heti jos niitä ruvetaan sieltä nimiä yhdistämään niihin, niin siinä vaiheessa taas niin kuin voidaan olla siellä niin kuin tietosuojavaltuutetun kannalta nyt niin kuin julkaisemassa liikaa yksityishenkilöiden tietoja ilman heidän lupaansa. Eli tuossa se suunnilleen meni, suunnilleen kun itse tulkitsin, että näin se suunnilleen. Näin kulkee. Eli tämä on siis niin kuin tietosuojavaltuutetun kannanotto, että tälleen, kun on julkisessa tilaisuudessa laajasta piiristä ihmisiä paikalla, niin sinänsä tämmöiset niin kuin anonyymit yleisökuvat, että vaikka siellä kasvoja näkyy, niin jos ei siellä nyt ruveta erikseen niitä yksittäisiä henkilöitä poimimaan esiin ja nimeämään, niin tämmöisen kuvan julkaisu sinänsä on ok. Tainalta tuli korjaus, että organosalissa on kolme urut. Missä se kolmas urku oli, koska mä näin vaan kaksi siellä. Se oli varmaan sen screenin takana piilossa se kolmas, joka
screen oli rikki sitä paitsi. Mutta joo. Näin. Mutta sitten kun se porukka tuleekin pienemmästä piiristä, ja tästäkin on nyt ihan siis tietosuojavaltuutetulta ihan niin kuin tähän niin kuin oppilaitoksiin liittyvä lausunto. Eli kuten tässä jo todettiin, että sinänsä opettajalla ja miksi opiskelijoillakin, niin heillä on oikeus siis kuvata, valokuvata ja videokuvata kaikkea, mitä nyt siellä tapahtuu niillä oppitunnilla, joissa heillä on oleskeluoikeus. Ja heillä on niin kuin yksityiskäyttöoikeudet sinänsä näihin tuotoksiinsa, että he saa niitä yksityisesti käyttää. Mutta jos siellä näkyy kasvoja, niin niitä ei saa mennä julkaisemaan ilman lupaa. Eli tietosuojavaltuutettu on katsonut, että kun niin kuin tavallaan niin kuin pystytään tietämään, että nämä on tietyn koulun oppilaita tai opettajia, se on liian pieni piiri. Ja se, että niitä kasvoja siellä näkyy, vaikka niitä ihmisiä sieltä lähdetään nimeämään, niin siinä on liikaa tietoa kuitenkin, että tämän koulun oppilaita ja tämän näköisiä. Eli tällaista julkaisua ei saisi tehdä. Eli siinä se raja suunnilleen menee, että jos on tilaisuus, johon tulee niin kuin periaatteessa keitä tahansa paikalle, niin tällainen yleisökuva on ok laittaa verkkoon vaikkapa. Mutta tietyn organisaation porukoista koostuvasta joukosta ei sitten tämmöisen kuvan julkaiseminen verkossa olisi ok ilman jonkinlaista lupaa. Ja tietysti useimmissa oppilaitoksissa käytäntö on se, etenkin silloin kun ollaan alaikäisten kanssa tekemisissä, jolloin lupia ei voi kysyä lennossa, kun keksitään, että hei, voitaisiin tehdä tällaista koulussa tänään, vaan pitää huoltajilta kysyä, niin käytännössä niitä lupalappuja kierrätetään lukuvuoden alussa siellä kotona ja pyydetään sitten näitä lupia sitten, että mitä kaikkea oppilaille ja heidän oppilaiden kuvilla ja heidän oppilaiden teoksillaan voi sitten tehdä vaikkapa verkossa. Ja se on tietysti oma taidelajinsa, että jos haluaa kirjoittaa sellaisen lupalapun, että se ei kauheasti rajoita sitä, että mitä kaikkia jännää vuoden aikana keksitäänkään, niin siitä tulee aika kattava paketti. Se on vähän semmoinen lapsen kokonaisluovutus, mikä siinä sitten suunnilleen sanotaan, että kaikkea se on aika pelottava lappu. Jos on sitten kovin tarkkaan määrittää, että mitä tiedetään tällä hetkellä, että mitä haluttaisiin tehdä, niin siinä sitten on se ongelma, että kun puolen vuoden päästä keksitäänkin, että hei, että nyt mennäänkin sekelaitteen tai tehdään ties mitä, niin se lupa ei sitten riitäkään, ja sitten pitäisi ruveta pyörittää uusia lupalappuja sinne kotiin, mikä on taas oma niin kuin hässäkkänsä. Ja sitten kokonaan omalukosta tulee vielä siitä, että mikä näiden lasten oikeus päättää myös itse, että missä vaiheessa esimerkiksi lukiolla on, niin sä sanoo, että vaikka vanhemmat antaisivat tällaisen luvan, niin mä en itse halua tällaista. Ja tästä tulee ihan mielenkiintoisia tilanteita, että mikä on tämä oikeustoimikelpoisuuden taso, missä vaiheessa opiskelijalta itseltään pitää kysyä lupaa ja missä vaiheessa riittää huoltajan suostumuksena. Niin aivan, missä vaiheessa tarvitaan molempien lupa tosiaan. Että varmaan se jossain siinä 15-18 välissä alkaa olla se, että kyllä mahdollisesti tarvitaan molemmilta lupia. Amatöörinä veikkaisin, että tästä luokkaa se pois. Tietysti kun se henkinen ikä ei välttämättä mene ihan käsikädessä fyysinien kanssa, että näin niin kuin oikeasti tilannekohtaisesti ne rajat voisi olla jotain muutakin, mutta se voi olla vaikea että kategorisesti sitten sanoa. Joo, mutta loppujen lopuksi ennenkin silloin, kun alaikäisten kanssa opettajat pyörii, niin käytännössä he eivät kyllä kuvaa mitään, jos ei niin kuin kuvaukseen ole pyydetty lupia sieltä vanhemmilta, vaikka siis sinänsä mikään niin kuin ei sitä vaadi. Eli tosiaankin se, eli kyllä oppilaatkin saa siellä kuvata toisiaan niin paljon kuin lystää. Mutta se on vaan muistettava, että se on sitten vain yksityiskäyttöön. Ja tietysti usein se ongelma nykyisin on se, että kun ne lapsetkin, niillä älykännyköillään kuvaa juttuja, ja ne sitten nappia painamalla kurahtaa sinne Facebookiin ne kuvat, niin se ei enää ollut sitten yksityiskäyttöä siinä vaiheessa, vaan nyt ne on julkaistu. Että se on niin kuin hyvä näille opiskelijoille niin kuin terottaa kaikilla oppiasteilla, että kyllä ne saa tietysti kuvia toisistaan ottaa, mutta että jos näin voidaan nettiin piskata, niin pitää jo kaikiselta kuvatulta kyllä kysyä lupa siihen. Muuten ei onnistu. Ja sama tuli Tainalta hyvä kommentti, että se oikeustoimikelpoisuus voi olla myös muuten rajoittunut. Eli tällaisessa tilanteessa, jossa henkilölle on määrätty edunvalvoja, niin edunvalvojalta pitää pyytää sitten tämä suostumus. Eli tyypillisesti kehitysvammaiset esimerkiksi voi olla tällainen ryhmä. Tai miksei myös vanhan kodissakin voisi olla myös vastaava tilanne, että jos henkilö on sitten muuten, niin ei ole enää oikeustoimikelpoinen. Niin näistä tosiaan lupa täytyy kysyä ehkä jostain muusta suunnasta sitten.
Joo, hyvä huomio. Eli se ei ole pelkästään alaikäiset, vaan ne, jotka ei itse asioista voi päättää. Ja tietenkin siis se, että, niin, että jos ei ole niiltä huoltajilta tai edunvalvojilta, tai siis jos heiltä ei tarvitse kysyä, niin tietenkin se lupa täytyy kysyä näitä henkilöitä itseltään, että, jotka siinä tilanteessa on. Käytännössähän ainakin peruskoulun puolella juurikin ne luvat tosiaan siis kysytään aika kattavasti, jotta ei sitten tule mitään. Siitä voi tulla selittely sitten, että jos opettaja kuvaa, videokuvaa oppitunnin näin niin kuin ihan vaan, että voi niin kuin jälkikäteen itse reflektoida, että mitä se tapahtuu ja näin, niin sitten kun lapset menee kotiin ja kertoo, että äiti äiti, että opettaja sitä kuvasi koko päivän meitä videolle, niin siinä vaiheessa voi tulla soittopäivä, että mitä sitten koulussa oikein tapahtuukaan, että kun ei ole mitään lupia tämmöisiä kysyttyä, tavallaan kun vanhemmilla on se odotus, että ei kuvata, jos ei ole lupia. Niin käytännössä se juuri varmaan tehdään niin päin, että luvat kysytään varmuuden vuoksi, vaikka niitä tarkkaan ottaen tarvittaisikaan ihan sen takia, että mennään niin kuin, toimitaan näin niin kuin kohteliaisuussääntöjen mukaan, eikä mennä siitä, missä se lain rajaa viistää. Joo. Onhan siinä monta asiaa menee niin kuin yhteen, eli kun kuvataan ihmisiä, niin eli miten se menikään. Pitää olla itsellä oleskeluoikeus siinä tilassa ja kuvattu ei saa olla mitenkään tosi hankalassa, loukkaavassa tilanteessa siinä, kun kuvataan. Ja sitten julkaisupuolella sitten, jos ne kasvot yhdistyy nimeen tai edes löyhästi, eli juurikin niin kuin vaikka, että voidaan tietää tämän tietyn organisaation työntekijöitä tai tietyn koulun oppilaita, niin silloin niin kuin on kyse sitten tieto tai henkilötietojen julkaisemisesta, ja silloin tarvitsisi sitten olla sitten se lupa kysyttynä. Ja se suunnilleen on se paketti. Ja viimeisenä sitten vielä tämä toisen viestin julkaiseminen, eli mikä tahansa viesti, on se nyt yleensä on tekstimuodossa, mutta voisi nyt olla vaikka YouTube-videokin, joka on lähetetty ainoastaan sinulle, että sinä pääset sen katsomaan, mutta ei julkisemmin. Niin nyt sitten se, että missä tilanteessa tämmöisen viestin saa sitten tuoda julkisempaan tilanteeseen, jossa nyt jostain syystä se täytyy jakaa sitten vähän isommalla porukalla, että se olisi hyötyä. Eli ensimmäinen, mitä tässä nyt on nämä tietyt vaatimukset. Eli ensinnäkin sun pitää olla sen viestin vastaanottaja, joku on lähettänyt sulle viestin. Eli se, että jos sä saat käsiisi toiselle tarkoitetun viestin epähuomiossa, se ei sulle tarkoitettu, niin vaikka se teknisesti siihen viestiin pääset käsiksi, niin sen viestin pelkkä lukeminen on siis kirjastalaisilta rikkomista sitten käytännössä. On se sitten paperikirja tai digitaalinen viesti. Eli vastaanottaja pitää olla. Jos on lähetetty isommalle porukalle esimerkiksi joku YouTube-video jaettu, salasana jaettu vaikkapa koko koulun henkilöstölle, niin saat sitten yksi niistä kaikista vastaanottajista. Et sinänsä kirjesalaisuus ei estä sitä, että se lähtisi sitten julkaisemaan eteenpäin. Mutta toinen ehto on se, että se viesti ei saa olla siis tekijänoikeuden suojaama. Tässä lukee, että ei ylitä teoskynnystä, mutta esimerkiksi videon tai ääniviestin tapauksessa, niin ne on lähioikeuksien piirissä automaattisesti. Eli se, että sä lähdet niitä kopioimaan ja julkaisemaan verkossa, niin siinä sä rikot sen teoksen tekijän oikeuksia. Eli täällä tämä tekijänoikeuslaki taas kummittelee ja estää sitten sen julkaisun. Ja käytännössä ihan joku siis sähköpostiviesti, no semmoinen tavanomainen lyhyehkö viesti, nyt ei varmaan teoskynnystä ylitä, mutta jos tämä pidemmin asioita kirjoitettu, niin se voi kohtuullisen pian alkaa olla kirjallinen teos, jolla sitten sen niin kuin levittäminen eteenpäin itse asiassa voisi olla tekijänoikeusrikkomus. Ja näissä tuollainen klassinen esimerkki voidaan, että esimerkiksi tekstiviestikin saattaa olla jo tarpeeksi luova, eli ehkä tämmöinen normaali tekstiviesti ei yleensä kyllä ole, mutta jos on käyttänyt esimerkkiä, että jos Ilkka Kanerva kirjoittaa Ruohikon leikkuusta tällaisen vähän värikkäämmän, niin siinä saattaa olla jo niin paljon mukana luovuutta, että se voitaisiin katsoa ylittävän sitten teoskynnystä. Ja että tältä osin niin se, että tällaiset tekstiviestit julkaistaan sitten jossain lehdessä, niin saattaisi olla jo sitten tekijänoikeusloukkaus. Vai sitten on, koska Joo. kyse ei ole julkaistuista teoksista, vaan nimenomaan jos klassinen esimerkki sitä, että teosta ei ole julkaistu yleisön saataville, vaan ainoastaan on ollut tämmöinen kahden osapuolen välissä, niin
Tällöin tekijänoikeuden poikkeukset esimerkiksi eivät sovellu, tai kakkosluvussa olevat esimerkiksi lehdistöä koskevat säännöt ei tule mukaan vielä kyseeseen. Joo, ja tietysti jos tätä joskus tarkkaan tulkitsee, niin sehän tarkoittaa, että aika usein sähköpostissa forward-nappulan painaminen tai uusien ihmisten lisääminen viestikeskusteluun, niin käytännössä sä oot sitten välittämässä sitä jonkun muun kirjoittamaa tekstikirjallista teosta sitten muille ihmisille, ja siihen sulla ei teknisesti ole, tässä lakiteknisesti ei välttämättä olisi oikeutta, jos se teoskin ylittyy. Että tämä sinänsä niin kuin se, esimerkiksi se, miten sähköpostiviestintää hyvin harvoin siellä kukaan lähtee edes niin kuin siitä oletuksesta, että siellä kirjallisia teoksia kirjoitetaan vaikka oikeustapauksia ja tekijänoikeusneuvoston lausuntoa katsoo, niin se teoskynnys voisi kyllä aika nopeasti ylittyä sähköpostiviestinnässä. Joo, kolmas juttu on se, että jos on salassapitovelvollinen, on vaikkapa koulukuraattori tai oppilaanohjaaja tai koululääkäri tai mitä näitä on, joilla sitten, jotka sitten on toimensa kautta heillä on salassapitovelvollisuus, niin silloin he tietenkään ei siihen liittyviä viestejä saa lähteä julkaisemaan. Ja varmaan sitten viimeinen on sitä sama, joka nyt oli täällä kuvauksiinkin liittyen, eli se viesti ei saa sisältää mitään sellaista, joka voi jotakuta loukata. On se sitten lähettäjä tai se vastaanottaja tai joku muu. Ja Eli tästä on tuore esimerkki just tullut Espoon käräjäoikeudessa, jossa Janne Paalijärvi oli forwardannut Kaisa Rastimon yhden e-mailin, jonka Rastimo oli lähettänyt suhteellisen julkiselle sähköpostilistalle. Ja koska tämä viestin sisältö oli osittain tai sisälsi sellaista materiaalia, että se loukkasi Rastimoa, niin sillä hän oli itse lähettänyt tämän kertaalleen katsottu olevan niin, muodostumaan vielä oikeuttamisperustettavaan. Se, että se viesti jatko lähetettynä niin oli omia loukkaamaan Rastimon kunniaa, niin oli ainakin Espoon käräjäoikeuden mielestä niin tosiaan kunnianloukkaus. Tosin tästä päätöksestä todennäköisesti valitetaan ja saa nähdä nyt pysyä, koska se on aika radikaali tulkinta jälleen kerran. Mutta sehän on mahdollista, että tällainen jopa ihan identtisen henkilön viestin lähettäminen saattaa olla kunnianloukkaus. niin, eli tässä se henkilö itse on lähettänyt viestin aika laajalle porukalle, jossa hän tavallaan niin kuin munaa itsensä. Ja sitten kun tämä viesti lähetetään vielä laajemmalle porukalle, niin sitten todettiin, että sen viestin jatkolähettäminen oli sitten kunnianloukkaus. Jokin mielenkiintoista. Joo, mutta tässä nämä on. Eli nämä neljä ehtoa pitäisi täyttyä. Eli se viesti ei saa loukata ketään. Ei saa olla salassapitovelvollinen, se ei saa ylittää teoskynnystä ja saa sen joku sen viestin vastaanottaessa. Tällöin mikään laki ei siis estä, että voisi tämän viestin välittää eteenpäin, julkaista tasan niin julkisesti kuin haluat. Se on tietysti eri asia, onko se kohteliasta tehdä näin, mutta että lait tässä vaiheessa eivät niin kuin sitä estä. Sen tekemistä. Mutta heti jos joku näistä ehdoista nyt on sitten väärinpäin, niin siinä vaiheessa sen viestin julkaiseminen sitten edellyttää lupaa tältä kyseiseltä henkilöltä. Ja tosiaan, niin kuin alussakin sanoin, että viesti-sana pitää ymmärtää hyvin, hyvin laajasti, että se on ihan mitä tahansa mediaa, joka joku ihminen on lähettänyt toiselle ihmiselle. Tietysti no heti, jos se on monimediaalista, että se on valokuva, ääni tai videotallenne, niin siinä vaiheessa tietysti teoskynnys ei välttämättä ylity, mutta ne on lähetyksen piirissä, eli ne on heti, sen jatkolähettäminen on heti tekijänoikeusrikkomuselle jopa rikos. Eli siihen tarvii luvan joka tapauksessa, mutta tyypillisesti sitten tekstimuotoisen aineiston kanssa sitten, niin siinä sitten teoskynnys välttämättä ei ylity, jolloin sitten sen jatkolähettäminen voisi olla ihan mahdollista. Kunhan nämä muut kaapulähteet sitten, pääsi nämä muutkin ehdot toteutuu, että se on sallittu. Joo, eiköhän se siinä ole. Eli tämä on sitten, tietysti tulee monessa, tämä tulee esimerkiksi vaikkapa, jos opiskelijat tekee opinnäytetöitä ja haastattelee ihmisiä vaikkapa sähköpostitse, ja se, että sitten halutaan julkaista näitä
vastauksia tai muuta tietoa kokonaisuudessaan siinä opinnäytetyössä, niin silloin se on juurikin tämä, joka täytyy siinä miettiä, että saako ne laittaa sen opinnäytetyöhön sitten. Sillä tavalla pitääkö ne esimerkiksi omin sanoin muotoilleen tai siteerauksia ottamalla sitten sieltä pois ne oleelliset palaset. Tämä tulee monessa vastaan. Ja myöskin vaikka se, että jos opiskelija lähettää opettajalle esseen tai jotain muuta paperimuodossa tai sähköpostilla, niin saako se opettaja sitten kuskata, pistää sitä viestiä sitten eteenpäin vaikkapa kollegalleen tai miten se onkaan, niin siinäkin pitäisi nämä samat asiat aina. Joo, meni vähän yli puolen tunnin, täytyy sanoa. Tässä on aika iso paketti niin. Katettavaksi, eli siinä missä tekijänoikeudesta käytetään niin kuin 11 luentoa, niin tässä koetettiin vetää oikeuden alla yhteen luentoon, niin tämä on hieman haastavaa aina. Joo, tämä on tässä. Jos tuntuu, että jäi asettelu vähän epäselviksi, niin opettajan tekijänoikeus.fi, sieltä löytyy vähän niin kuin lisää aineistoa tietenkin sitten tästä itse kirjasta sitten siinä 10 sivun verran tätä asiaa käyty lävitse. Hyvä, pannaan tallenne purkkiin ja nähdään. Ensi viikolla sitten käsitellään remiksausta, eli miten saa eri teoksia yhdistää toisensa ja miten niiden lisenssien kanssa pitää silloin toimia. Ja sitten ihan viimeisessä jaksossa katsotaan tätä kopioston viime keväänä lanseeraamaa digilupaa, eli jolla koulut sitten saa muun muassa oikeuden kopioida verkosta digitaalisesti aineistoa opetusta varten. Että miten se oikein toimii ja miten tämä koko juttu on. Mutta joo, ensi viikolla. Moikka.